Tämmönen hieno maastokuorma-auto tuli meille. Katsastusremontti. Katsotaan nyt vielä miltä tää näyttää. Vähän askeettinen tälleen nykyautoksi. Ja ei ehkä ihan ole alkuperäisasenteiset penkit. Luulen, että on pikkusen ollut heikompaa laatua tehtaalta lähtiessä. Ja hienot on lattiat. Vipuja on kuin Aura-autossa. Ja katsotaan miten se lähtee. Tonne pitäisi saada painemittari vähän enempi vetoja. Nyt sieltä sammuu jotakin valoja. Näinhän se menee. Ei muuta kuin kohti katsastuskonttori. Ei ehkä ihan Karjaan tehtaalta lähtiessä ole ollut kaikkia näitä lisävarusteita, mutta toivotaan, ettei sieltä kukaan aja perssiin. No niin. Pikkusen lähti isolla vaihteella, mutta harjoitus tekee mestari. Muutamilla tämmöisillä maastokuorma-autoilla on tullut tässä ajeltua, niin täytyy sanoa, että tää on yllättävän hyvä ajoneuvo ajaa. Moottori ei ole ihan tuossa hyti alla ja on vähän äänieristeitä laitettu, niin täällä ei ole aivan käsittämättömän kova meteli. Ja kun tää on täysin peruskorjattu auto, niin ei ole olkatapeissa eikä alustassa yleensäkään mitään väliä. Niin hyvä peli ajaa. Kovasti tuntuu vastaan tulevat autot ottavan kuvia, kun tällä päästelee menemään täällä näin. Tattarisuo autokatsastus toivottavasti suo meille leiman tähän ajoneuvoon. Ne on aika korkea noustakin, mutta hieno on peli.